Moro! Ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden upouden videon pariin. Tänään testaa yhtä jengiä, siinä on 4 pelaajaa. Ne on kaikki lainapelaajia, ne on niitä pelaajia, joita ne on niitä märkiä transfereitä tai mitä ikinä olikaan. Eli ne on muun muassa Arsenal Lacazette, siellä on Payer Tolisso, siellä on tää Liverpool Salah ja sit on vielä tää Bernardo Silva Manchester City -paidassa. Ne on kaikki lainapelaajia, ne oli tosiaan SBC:itä mitä piti tehdä. Ja ne mä oon tosiaan tehnyt, mä tein niistä yhden squadin missä on ne kaikki 4 pelaajaa. Ja tänään pelataan sillä 2 matsia ja testataan miten toimii. Joka tapauksessa ennen vielä kun mennään sen itse videon pariin, ne olisi nyt aika tilata kanavaa, tykätä videosta ja kommentoikaa ihmeessä jotain, mitä haluatte. Nyt kuitenkin mennään sen videon pariin, eli tästäpä se sitten oikeastaan lähteepi. Niin kuin näette, täällä Fifan parissa tosiaan ollaan, ja käydäänpä katsomassa, että millaisen squadin mä oon niitten ympärille rakentanut. Eli tässä se on squads, Footies on squadin nimi, ja tässä niin kuin näette squadin, siinä se on Rating 88, Chemistry 100, on oikein malika squadi, siellä on valmentajana vielä Zidane. Maalissa meitä löytyy De Gea, 90 rated. Tää on tosiaan untradeable, mä sain sen paketista. Ja sit täällä on toppareina, täällä on Erik Paji. Tehdäänpä hei muuten semmonen juttu, että vaihdetaan tän paikkaa. Tai ei vaihdeta tän paikkaa, mutta pistetään special kortti. Pistetään tää special Paji tänne. Mä en edes huomannu, että se on paljon siistimpää myös tosta special smalling. No niin, nyt tiimi on paljon siistemän näköinen. Joo, tää on oikeesti siisti. Täällä on special paji. Mä pistän verot nopeasti auki. Tosta noin. Nyt valaistus on parempi. 82 paji, 82 small, tai 84 smalling. Mä en tiedä mitä mä nyt selitän. Nää on niitä footies-kortteja, pinkkejä, erittäin siistejä. Ne oli todella halpoja SBC:itä. Sitten täällä on myös lainakomppani. Mä en vaan jaksanut ostaa normikomppania. Mut löytyi tämmönen lainakomppani. Ja mä en tällä tuu kuitenkaan pelaa hirveästi, joten miksei laittaa sitä squadiin. Sitten se, minä meiltä löytyy kukapa muukain kuin N'Golo Kante. Aivan mahtava CM. Sitten toisena nyt on legendaarinen Payer Tolisso. Näitä ei ole siis vielä normikorttina tämmösiä Payer Tolissoja, mutta tämmösen SBC:n kun teki, niin sai tosiaan 40 pelin laina Tolisson. Sitten täältä löytyy Riperi 86, mä sain tänne Lissabonissa, avasin paketteja. Tää tuli paketista, ihan nais pelaaja. Sitten täältä löytyy kukapa muukaan kuin Anthony Martial. Kyllä, erittäin OP-pelaaja, varmasti FIFA-pelaajat tietää mistä on kyse. Sitten täältä löytyy myös Laina Lacazette 85 Arsenalin paidassa. 20 peliä tällä saa pelata siis, niin kuin näette. Sitten täältä löytyy Laina Sala Liverpoolin paidassa. Tällä saa pelata peräti 30 peliä, ihan mahtavaa juttu. Ja sit löytyy vielä meidän viimeinen tämmönen lainapelaaja, jonka niinku sai niinku SBC:tä tekemällä. Ja se on Bernardo Silva, tosiaan Monacosta siirtyi Cityin. Ja tässä on siis sen City-kortti, kyllä. Vaihtopenkillä on loistavia pelaajia, muun muassa 95 Dybala, 94 Suarez, 92 Ibra, 92 Alexandro, 91 Higuain, 91 Torres, 91 Modeste, 90 Lallana, 90 Marquinhos, 90 Baldia, 89 Buffon sekä 89 Sigurdsson. Ja niin kuin alussa sanoin, rating 88 ja chemistry 100. Ja muutenkin skuorina on kyllä erittäin hyvä. Mä en ole tällä kertaa pelannut, mutta niin kuin, taktiikka ei ehkä ihan mikään mun lempi. Mutta ei sitä koskaan tiedä, tääkin voi toimia. Ja tuttuun tyyliin ykkösdivaria olisi tarkoitus pelata. Ja muistakaa, tää siis ei ole mysteeripelaajakso. Tää on vaan niinku normi video, missä mä testaan niinku tommosta squadia. Pelaan sillä 2 peliä ja katsotaan miten menee. Tällä ei oo mennyt ykkösivari, 2 matsia pelattu, molemmat voittanut, eli 6 pinnaa, 8 peliä jäljellä ja ei kai siinä. Tänään olisi tavoitteena vähintäänkin 1 voitto 2 pelistä, se olisi mahtavaa, 1 voitto vähintäänkin. Ja saas nähdä, että miten sitten menee. Tästä vaan play match ja mennään hakemaan meidän ekaa vastustajaa. Tässä näette ensimmäisen vastustajan squadin, siellä on myös noin 82 ja 84 Paija Smalling, noin footies-kortin. Sitten siellä on myös mun aina vihaama 89 Son, niin mä en voi sietää tuota korttia. Siellä on myös Gabriel Jesus, sitten toi Dele Alli, Kante, Sigurdsson, tämä Luke Shaw. Siellä oli David Luiz, Patland oli maalissa, oikeat lightbackia, en kerkinyt edes kattoon, kun siellä oli, koska
niin kauan mulla kesti sönköttäessä noita muita pelaajia. Joka tapauksessa oli hyvä skuadi, ei siinä mitään, saas nähdä, että miten itse peli sujuu. Tästä kuitenkin se sitten lähtee. Hei! Mikä tää taas oli? Mulla oli täysin pallo hallussa, mä yritän purkaa. Ja toinen syöttää täysin tolle Sonille tyhjiin. Come on, nyt vähän piristystä. Tää muutenkin tuntuu tosi oudolta tää FIFA, koska tosiaan en oo pelannut. No, Foodraftia pelasin kerran videolla, mutta sitä ennen moneen viikkoon pelannut FIFA, koska oli kaikkea matkaa ja kaikkea tällaista ei oo vaan kerennyt, niin ei oo todellakaan tottunut tähän, mutta musta tuntuu, että toisessa pelissä viimeistään niinku pikkuhiljaa alkaa tottua tohon. Mutta hei, toi purku, mä en oo koskaan nähnyt surkeampaa purkua, mä en muutenkaan Erik pajista, se ei todellakaan oo mikään mun lempitoppari, joten nyt te voittekin kysyä, että miksi mä sit pistin sen kentälle. Ja tolppa, siinä kävi jo 2-0 maaliin vastaajalta lähellä. Come on, loistavasti pelattu Martial läpi, Martial ohi. Mut hei, silti, nyt alkaa pikkuhiljaa tottua tähän, toi pelattiin niinku todella hyvin toi tilanne. Martialilta vähän huono laukaus, mutta eiköhän se pallo vielä sinne maaliinsa tien löydä. Ei tästä tuu yhtään mitään, ei tästä tuu nyt yhtään mitään, se oli hyvin pelattu vastustajalta. Pistään nyt vähän attackingia ja pistään ultra attackin, jotta saataisiin edes yksi maali. Nyt come on, palloa pois. Ei voi tehdä mitään. Ja tosiaan niinku näitte, toinen puoliaika on alkanut, mutta tässä on nyt paljon ongelmia, sillä tässä ei ole virtaa tässä ohjaimessa. Tää niinku, tai on niinku, mutta tää on ihan kohta samumaisillaan. Nyt oli huonosti selitetty. Mä koitan etsiä jonkun latausjohdon, jos mä nyt nopeasti löydän. Mä otin toisen ohjaimen käyttöön, mutta siinäkään ei oo akkua. Mä en oikeesti tiedä, mitä mun pitäisi nyt tehdä. Hoho, nyt mä en oo... Mä en tiedä. Mä pistin vaan lisää pausseja, sillä nyt oikeesti täytyy löytää joku latausjohto, koska ei tästä tuu muuten yhtään mitään. Okei, mä en ehtinyt tekee vaihtoja, mä en löytänyt latausjohtoa, tästä ohjaimesta loppuu akku, loppu nyt. Otetaan toinen ohjain, tässä kestää ehkä, mä en tiedä yhtään kuinka on tässä, niin kuin näette tuolta, tässä ei vaan oo virtaa, eli... Ei tällä pysty enää pelaamaan, tällä ei vaan pysty. Sitä ei ole enää edes selittelyä. Mulla on kaksi ohjainta, joista niinku hetki hetkeltä mä pystyn niillä ehkä 10 sekuntia pelaamaan, sit niinku sammuu toinen. Joten ei... Tää homma on niinku nyt kusahtanut pahemman kerran. Ei oo ikinä ennen kusahtanut näin pahasti videolla. Mutta tämän pelin jälkeen mä koitan löytää... Siis mä en ehtinyt tekee mitään vaihtoja tai mitään. Mä olisin pistänyt kaikki 95 dipalat ja kaikki tämmöset kentälle, mutta... Ei vaan pystynyt, koska ei ollut niinku aikaa ja ohjaimet ei toimineen. Mä koitan tämän pelin jälkeen etsiä jonkun latausjohdon jostain, koska meillä on siis se alkuperäinen mennyt rikki jo aikoja sitten. Niin mä koitan etsiä jostain jonkun latausjohdon ja koitan saada vähän ladattua, että pystyisi toisen pelin pelaamaan. Nyt joka tapauksessa lakasettella olisi jonkinnäköistä tilaa sieltä tulla. Riittääkö puhti sinne? Siinä olisi Martial, siitä vaan finesse. Tolpan kautta menee, ihan siisti maali. Mutta ei nyt paljon tässä tilanteessa lohduta. Joka tapauksessa tästä ohjaimestakin loppuu kyllä varmasti niin kuin ihmisetkin virrat ihan kohtaa. Siihen päättyy. Nyt olisi aika etsiä jostain ihan mistä vaan joku latausjohto. Tai joku edes semmonen, millä pystyisi jotenkin tähän virtaa saamaan. Ja katsotaan, ettei niin kuin toka peli mene ihan yhtä pelleilyksi kuin tää. Kattokaas mikä tässä on. Mä löysin kun löysinkin jostain tuolta hyllystä. Tällaisen johdon. Ai et, tää pelasti kyllä tän kuvauksen. Ja mä tiedän, voiko tätä enää pelastaa. Sen verta pieleen tähän mennessä menny. Joka tapauksessa nyt siihen pitäisi tulla lisää virtaa. Mä siis haluan vielä kerran pahoitella tota, toi meni todella huonosti toi eka peli. Siinä oli kaikkea sähläystä. Tässä näette kuitenkin toisen vastaajan squadin. Siellä on taas toi Son. Se Son. Te tiedätte, mä oikeesti vihaan sitä. Siis se on niin mahdoton pitää. Se on aivan järjetön. Sitten siellä on myös Hazard, Sterling, Ibra, Dele Alli, Suarez, toi... Alpa Umtiti, Smalling, Bayerin ja Patland 88 rating, 100 chemistry, 188 squad rating, kyllä. Niin haluan vielä pahoitella sitä äskeistä peliä. Tää niinku pelastaa tämän päivän. Toivottavasti voitetaan tää peli. Mutta siis toi eka peli,
siinä tuli kaikenlaista. Se meni ihan pipariksi, mutta nyt katsotaan miten tää peli menee. Ei tästä tule yhtään mitään, mun on pakko oikeesti tämän päivän osalta sanoa. Tässä on muutenkin niin kiire, Mä oikeesti luulin, että Tehea olisi niinku hyvä maalivahti. Käytännössä mitään ei oo torjunut, pilkku sentään saadaan nyt. Nyt tästä olisi tehtävä. Okei, ei tuu keltaista. Smallingillahan on jo keltainen, olisi hyvin voinut kyllä punaisen antaa. Tonne vasemmalle lautaan Bernardo Silvalla. No, menee sentään maalin, mutta sekin meinas kyllä torjuu sen. 1-1. Aika moista. Silti on ollut aivan sekavaa tää koko peli ja muutenkin ihan niinku outoa. Nyt ois vaihtojen aikaa. Salah on ollut aivan umpisurkea. Pistää Lacazette tonne Salah pois. Ja Dybala kärkeen. Ei tehdä nyt mitään muita vaihtoja. Mä en tiedä kuinka mä Lacazette oikein pistin tonne ihan muuten vaan ihan testin vuoksi, koska Lacazette on ollut ihan hyvä. Ja mä en halua sitä niinku kentältä ottaa pois. Joka tapauksessa Dybala, nyt sun on tänään aika niinku näyttää mistä sut on tehty. Mä en... Smallingilla! Kyllä! Pomppi sit... Kattokaa miten se taas pomppi sieltä. Mä en ymmärrä, mä en enää käsitä koko peliä. Tänään on ollut oikeesti niin huonoa tuuria. Nyt ihan oikeesti... Siihen loppuu! Me oikeesti hävittiin molemmat pelit. Tää toinen peli nyt oli aivan käsittämätön. Mä en... Siis siellä on 100% varmaa, että sieltä tulee niinku kommenteissa valittaa, että mä en vaan pelannut hyvin. En pelannutkaan, mutta tän arvoisesti en silti pelannut, että mä olisin hävinnyt tämän pelin oikeesti. Siis mä itse väittäisin, että älkää niinku pelatko näillä lainapelaajilla oikeesti. Nää oli aivan täyttä roskaa. Joka ikinen lainapelaaja. Salah oli kaiken huippu. Se oli niinku aivan järjettömän surkee. Ihan suoraan sanottuna surkee. Tästä ei tullut kyllä yhtään mitään näillä lainapelaajilla. Lacaztenkin olisi pitänyt, se oli sille ihan ok, mutta kaikki muut lainapelaajat oli kyllä täyttä roskaa. Toi taktiikka, kokoonpano, kaikki. Se teki joka ikistä pelaajasta huonomman toi taktiikka, koska kaikki, siis kolmen pakin linja, ei hyvä, ei missään nimessä hyvä. Se on aivan niinku, siellä on, siis se on ihan reikäjuustoa koko puolustus. Ja tosiaankin nyt nähtiin vähän suolatandeen, jos niin voisi sanoa. Eli kieltämättä olin aika suolainen näissä peleissä, mutta aihetta siihen kyllä oli. Ohjain sammu, mä vaihdoin ohjaimia, molemmat sammu, mä en löytänyt mitään latausjohtoa ja kaikkea tällaista, kaikkea sääläystä. Toivottavasti tällaisia videoita, tai se voi olla, että joku tykkääkin tämmöisestä, että mä oon vähän niinku kriittinen tässä videossa niin sanotusti. Se on niinku semmonen ehkä positiivinen ilmaisu, mutta joka tapauksessa tilatkaa kuitenkin kanavaa. Näitä ei yleensä tuu tämmösiä, koska yleisesti mä kyllä voitan niinku ykkösdivarimatsit, mutta tänään kaikki meni pieleen. Joka tapauksessa tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Ja niin voitte tehdä myös ihan mitä haluatte. Kaikki on täysin niinku vapaaehtoista. Joka tapauksessa se on sitten vaan ensi videoon. Moi!